Tervehdys ja tervetuloa Ukraina studioon. Tällä kertaa aiheena olisi tilanne katsoa siitä, missä tuolla rintamalla mennään, kun eletään tätä huhtikuun puolta väliä. Mutta ensimmäisenä muutama sana Venäjän organisaation muutoksesta. Venäjähän tässä aikaisemmin tänä vuonna on ilmoittanut, että, että pohjois on sotilaspiiri ja Läntinen sotilaspiiri on, on jaettu uudestaan. On muistuttu Leningradin sotilaspiiri ja Moskovan sotilaspiiri. Eli on palattu noihin Neuvostoliiton aikaisiin sotilaspiirinimiin. Leningradin sotilaspiiri vastaa sieltä. Kuolasta aina tuonne ja rajalle, eli Suomen suunta, suunta, mukaan lukee ja, ja Moskovan sotilaspiiri siitä alaspäin. Samassa yhteydessä täällä rintamalla on eräiden tietojen mukaan sitten myös joukot ryhmitty uudestaan, eli, eli Leningradin sotilaspiirille rauhan aikana kuuluvat 6. armeijan, 11. armeikunnan ja 44. armeikunnan joukot olisi nyt otettu Leningradin sotilaspiirin johtoon ja ne olisi pääosin tuolla pois puolella ää, ää, ne joukot, joukot tota, ja, ja, taas Moskovan sotilaspiiri samaan tapaan, niin ensimmäisen kartin panssariarmeija, 20 ja armeija, 25 armeja joukot olisi Moskovan sotilaspiirin johdossa nyt ja taistelevat tuolla Donbassin rintamaan pois osissa. Selleksi nämä edelleen entiset eteläinen sotilaspiirin ja kesken sotilaspiirin voimaryhmät on tuolla Donbassissa painopiste suunnassa hyökkäämässä. Saburitsen suunnassa itäisen sotilaspiirin voimaryhmä ja oman voimaryhmä tuolla Hersonin suunnassa. No, ennen kuin mennään varsinaisesti rintamatilanteeseen, niin, niin tota, puhutaan hieman näistä Venäjän iskuista tuonne Ukrainan selustaan. Eli Venäjä on jatkanut näitä, näitä ää, pitkän kantaman täsmäiskuja täsmä sinne Venäjän, äh, anteeksi, Ukrainan sivilinfrastruktuuria vastaan. Ja tässä ihmiset kolme iskua on tapahtunut tässä maaliskuun lopussa, huhtikuun alussa. Ää, 21. kolmatta 233 Venäjä iski 15 ballisella ohjuksella ja, ja 44 ristalohjuksella sinne Ukrainan selustaan. Sen lisäksi käytettiin, käytettiin ää, useita kymmeniä näitä Shahid-lennokeita, vaanivien lennokeita, ää, jotka, jo, joilla tota, on kyllästetty sitä Ukrainan Ja niistä kaikki baalistiset ohjukset pääsi läpi, ristiluohjuksista vain seitsemän kappaletta Ukrainisten tietojen mukaan. Ja tärkeintä tuossa oli, että iskettiin Dibron vesivoimalla, joka vaurioitui hyvin pahasti tuolla Saboritsassa, ja, ja sen, <coughs> sen korjaaminen tulee kestämään pitkään. Seuraava isku oli sieltä 28-29.3. Seitsemän paljasta ohjusta, 30 risteluohjusta Nyt Ukrainan torjunta onnistui paremmin, mutta siitä huolimatta niin siellä lämpövoimaloita kärsi keski- ja ukrainassa Ja viimeisin isku oli sitten 18 ballistista ohjusta, 24 risteluohjusta ja iskettiin vesi- lämpövoimaloihin, muun muassa tuolla Kiovan, Kiovan suunnassa oleva lämpövoimalla onnistuttiin pahasti. näyttää siltä, että nämä ohjukset niin pääsee paremmin läpi johtuen siitä, että, että ne on hyvin vaativia kohteita torjua. Käytännössä tuo Patriotoisjärjestelmä on, on melkein ainoa järjestelmä, millä Ukraina pystyy niitä torjumaan ja niitä Ukrainalla on hyvin rajoitettu käytössä. Ristelulukset, niin niitä kyetään perinteisellä ja äh, lyhyemmänkin kantavan ilmatorjunnalla kyllä torju, torjumaan, jos saadaan vain ennakkovaroitus. Kaiken kaikkiaan Venäjä on kehittänyt taktiikkansa koko ajan. Se hyökkää uusista suunnista, se muuttaa aikautusta, se käyttää harha harhautuksia, harhamaaleja ja muita vastaavia. <coughs> ja, ja niin kuin nähdään, niin välillä, varsinkin näillä baltisilla niin se pääsee, pääsee iskemään läpi. Se, mikä tässä on huostuttavaa Ukrainan kannalta, Venäjä on pystynyt keskittämään näitä iskuja, ja nimenomaan nyt iskenut Ukrainan energiatuotantoa, lämpötuotantoa vastaan. Ja ukrainaisten arvioiden mukaan näillä viimeisillä kolmella iskulla ne on käytännössä tuhottu vuoden korjaustyöt, eli viimeisen vuoden aikana tehdyt korjaustyöt, kun on korjattu näitä Venäjän tekemiä, tekemiä iskujen vaurioita, niin se on menetetty. Ja pahimmillaan yhdessä iskussa menetettiin jopa 50 prosenttia sähkön tuotannosta. Ja, ja, korjaus on tosiaan vaativaa, kun iskuja tulee jatkuvalla, jatkuvalla syötöllä. Ja tämä kuvaa sitä Ukrainan ilmapuolustuksen haasteita. Pitää muistaa, että Ukraina on puolustettavanaan kaksi kertaa Suomen kokoinen maa, 1200 kilometriä pitkä rintamalinja, missä missä Ukraina pystyy Venäjä pystyy käyttämään merkittävästi liitopommeja Ukrainan etulinjan joukkoja, vastaan ja sitten nämä kaikki selustan, selustan kohteen. Ukraina on ilmoittanut, että kyetäkseen paremmin ilmapuostukseen ja haastamaan Venäjän ilmavoimat, käytännössä kiistämään Venäjän ilmavoimien toiminnan, niin, niin tarvittaisiin jopa 600 hävittäjää, mutta on minimi olisi 150 modernia länsimaista hävittäjää sitten noita patriot Ukraina arvioi, että he tarvitsisivat 25 patteria. Ehdoton minimi on seitsemän, että tärkeimmät kriittiset on kohteet saataisiin saatais, saatais suojattua. Ja tällä hetkellä he, heillä on kolmesta viiteen patteria, ja, ja joista tota, on menetetty, menetetty <coughs> tota, useampia lavetteja jo taistelutoiminnassa. Eli siis tarvittaisiin sen päälle seitsemän uutta lisää. Se, mitä Ukraina on luvattu, niin se on luvattu eri lahjoittajien toimesta 65 F-16 hävittäjä, joiden pitäisi alkaa saapumaan Ukrainaan tässä kesän kuluessa. Sen lisäksi Ukrainalla on, uh, Ukrainalla on ollut lentäjien koulutuksessa uh, Ruotsissa ilmeisesti useita kuukausia, jopa pois vuotta ja riippen kalustolle. siellä olisi kyllä potentiaalia, koska Ruotsi aikanaan hankki, hankki ilmavoimille 160 äh, uh, hävittäjää plus 44, jotka meni sitten myyntiin ulkomaille ja näistä 160 käytössä on vain puolet, noin 80 operatiivisessa käytössä. Ne on eri versioita. Ensimmäiset vanhimmat on A- B versioita uusimmat on, uudemmat on C- ja D-versioita, jotka on niin natotettu. Ne on enemmän natoyhteen sopivia ja vähän modernisoituja. Uudesta on on hankkimassa 60 E-versioita, eli se viimeistä jassi versiota, eli käytännössä siellä olisi kyllä potentiaalia lahjoittaa, potentiaalia lahjoittaa jaskalustua Ukrainalla, jos poliittinen päätös saadaan aikaiseksi näitä patriotjärjestelmiä, niin Saksa on luvannut nyt yhden patterin lisää Ukrainalle. Eli, eli, se, mikä olisi minimitarve ja se, mitä Ukraina on saamassa, niin ei, ei läheskään kohtaa, joka aiheuttaa merkittäviä haasteita Ukrainan ilmapuostukselle tässä tämän vuoden aikana. No, sitten maarintamalle. Venäjä <coughs> on hyökännyt koko maarintaman pituudelta. Aina Hersonista tuonne Donbastin pohjoisosiin pitää aktiivisesti, aktiivisesti tai akti ottanut aktiivisemman otteen ja, ja hyökkäilee. Ne ei aina läheskään aikaan menestyksekkäitä ollut, varsinkin tällä Zaporitsan suunnalla, niin, niin tota, tietojen mukaan siellä hyökkäävän, hyö, Venäjän kahdeksan armeijan komentaja, komentava kenraali, yksi rykmentin komentaja olisi siirtynyt syrjään sen takia, että hyökkäykset tuolla robotunnin suunnassa esimerkiksi ei ole edennyt lainkaan. Mutta Venäjän painopiste täällä Tompassissa, Lymanin, Bahmutin ja Avdiivkan suunnissa – jossa on saanut, saanut aikaisemminkin menestystä, ja, ja, ja tota, viime aikoina, viimeiset pari-kolme viikkoa, niin painopiste on nimenomaan tästä Bakhmutista länteen olevalla Chasiviaarin kaupungin suunnassa. Täällä Chasiviaarissa, joka on tässä näin, niin, niin tota, ää, Venäjä on tosiaan hyökkäämässä siihen suuntaan. Siellä toimii tämä venäläisen eteläisen sotilaspiirin voimaryhmä. Painopisteessä hyökkää 98 maahalluskodivisionan joukkoja, eli heidän valiojoukkoansa, ja 150 moottorin ja jalkaväkidivisionen joukkoja. Poisempana hyökkää 200 moottorin prikaati. Ja meille tuttu joukko, koska se on rauhan aikana tuolla Kuolassa Petsamossa, lähellä Suomen rajaa oleva joukko. Ja sitten etelämpänä hyökkää maalaskujoukkoja ja sitten tämän Luhaskin kansantasavallan toisia ja kolmannen joukkoja. Ja nämä kansantasavaltojen joukot on yleensä heikommin varustettuja ja koulutettuja kuin venäläiset joukot. Tämä Tsasiv Jaar Ukrainaisten arvio on, että, että, Venäjä pyrkisi valloittamaan sen 9.5. mennessä. Miksi 9.5.? No sen takia, kun se on Venäjän voitonpäivä. Eli Venäjä on aikaisemminkin tämän sodan aikana pyrkinyt saamaan ennen merkittäviä päivämääriä, ennen tiettyjä merkittäviä päivämääriä, niin jotain voittoa aikaiseksi. Sasevi Jaari ei ole mikään helppo kohde, eli se on siis Kaupunki ja Ukrainan puolustus perustuu tuolla Donbassissa, tukeutuu aika pitkälti näihin astuskeskuksiin. Sen itäpuolella kulkee kanava, eli siinä on vesistöstä edessä, ja nämä alueet siinä kaupungin itäpuolella on aika alavia peltoaukeita, joissa on hyvät täystysetäisyydet. Eli, eli haastava, haastava hyökkäys. Siitä, missä hyökkäys menee, niin siitä nyt ei ole tarkkaa, tarkkaa tietoa. Ilmeisesti venäläiset eivät vielä päässyt tunkeutumaan merkittävämmillä voimalla sen kanavan, kanavan ylit, eikä ole päässeet vielä, vielä sinne kaupunkiin tunkeutumaan. Perinteisesti venäläiset pyrkii, pyrkii sekä hyökkäämään suoraan sinne asuskeskukseen. Jos se ei onnistu, niin se samaan aikaan tekee saartuvia hyökkäyksiä sen asuskeskuksen monelta puolelta, pohjoisesta ja etelästä. Ja pyrkii saartamaan sen ja katkemaan huoltotiet, jonka jälkeen sitten on pakko vetää. Näin tapahtui. 2022 tuolla Lysinsaskin kaupungissa, ja näin tapahtui tässä alkuvuodesta Avdika on kaupungissa, että se saarustus, uhka pakotti Ukrainasta lopulta vetäytymään. Ei tuolla Tsasiviarissa nyt on, on tällä hetkellä painopiste, ja minkä takia se on sitten niin tärkeä. Ja se on tärkeä sen takia, että se on tässä Bahmutin länsipuolella, ja, ja tässä Donbassissa, Donbassin keskiosissa, Ukrainan puolustus perustuu neljään asutuskeskukseen tai tukeutuu neljään asutuskeskukseen, jo, jotka tota, on linnoitettu kohtuu hyvin. Eli se on pohjoisessa tuo Sloviansk, Slovanski, sitten Kramatorsk, Duskivka ja Kostia Timvinka, jotka, jotka on niin kuin merkittäviä asutuskeskuksia. Ne oli rauhan aikana 60-100 000 asukkaan kaupunkeja. Ja, ja, niihin, niihin tota, tosiaan se puolustus tukeutuu. Nyt jos jos Venäjä pystyy tunkeutumaan tuonne Chasseviariin, ottamaan sen haltuunsa, niin sen jälkeen sillä avautuu mahdollisuuksia tunkeutua tuossa näiden kahden eteläisemmän asuskeskuksen välistä, uhata, uhata molempia saarostuksella tai jatkaa sitten hyökkäystä tuonne etelämpää Okrovskin suuntaan, josta taas vapautuu uraa jatkaa hyökkäystä länteen. Eli nämä linnoitut kaupungit niin on aika keskeisiä Ukrainan puolustuksen kannalta, ja jos Venäjä pystyy tunkeutumaan niiden väliin ja, ja, ja tota, saa sieltä vallattua niitä, niin se pystyy lähteen sitten vyöryttämään, näitä yksi toisensa jälkeen, jonka jälkeen sitten Ukraina Donbassin puolustuksessa on iso aukko, ja seuraavat, seuraavat sopivat puolustusasemat niin on aika paljon lännempänä. No siellä Avdiivkassa etelämpänä Venäjä, Venäjä on myös hyökkäämässä, pitää myös siellä painetta yllä. Eli Venäjä on pystynyt, pystynyt näillä kolmella, kolmella suunnalla, suunnalla ää, vuorottelemaan, eli, eli kaikilla suunnilla hyökätään, mutta, mutta painopisteen tukevissa hyökkäyksissä niin joukkoja pystytään kierrättämään ja leputtamaan ja täydentämään, ja sitten voidaan painopistettä vaihtaa aina tarpeen mukaan siihen, siihen, siihen suuntaan, missä menestystä ollaan saatamassa, saamassa. Tällä Täällä näkyy nämä linnut, paikalliset kylät ja pikkukaupungit on tosiaan tärkeitä sen puolustuksen kannalta, niin se tukeutuu. Ukraina on ryhtynyt linnoittamaan asemia sinne, nämä keltaiset merkit kuvaavat Ukrainan linnoitteita. On, on, ryhtynyt linnoittamaan asemia tuonne syvyyteen, py, kyetäkseen paremmin puolustamaan ja pitämään, pysäyttämään venäisten hyökkäyksen. Tämä tätä samaa kuvaa satelliittikuvana, eli tuossa näkyy tuo Linkan kylä, niin se kuvaa hyvin, minkä takia nämä ja pienet kylät, kaupungit ja isommat kaupungit on tärkeitä, tärkeitä koska siellä ne rakenn, rakennukset ja, ja, antaa suojaa tulelta ja tähystykseltä. Ja, ja tota, sieltä pystytään valvomaan nämä, nämä, ympäröivät peltoaukeet, jotka on niin alavaa maastoa, jossa, jossa, liike paljastuu kaukaa ja siihen pystytään vaikuttamaan. Ukrainaisten haasteet täällä nyt näissä Donbassin taistelussa on ollut yksinkertaisesti materiaalipuute. Ukrainaisten arvioinnin mukaan Venäjä pystyy käyttämään tykistöä kolmesta viiteen kertaan enemmän kuin he pystyvät. Ja, ja, ja että jos Venäjä lähtee hyökkäämään panssarijoukolla, Venäjä on tehnyt sellaisia yhden kahden komppanian hyökkäyksiä aika paljon, niin, niin kun semmoinen havaitaan kaukaa, niin se pystytään tykistöllä pysäyttämään ja aiheuttamaan tappioita. Tappioita Venäjästä on menettänyt useammassa hyökkäyksessä noin komppanian verran kalustoa, ehkä, ehkä, enemmänkin kerralla. Ukrainaisten ongelma on se, että heillä ei riitä ammu, ammu tarvikkeita, pysäyttämään niitä kaikkia hyökkäyksiä, että joku aina pääsee sitten, pääsee sitten läpi. Ja Venäjä on tosiaan hyökännyt sekä panssarijoukolla että, että jalk, tukemalla jalkaväillä perinteisen, perinteisen tapaan. Ukrainan asevoimien komentaja oli syrsky on, on viime viikkoina korostanut tätä Donbassin rintaman vaikeaa tilannetta, ja on ilmoittanut, että sinne, oli, sinne on lähdetty lisää, lisää elektronisen häirinäjoukkoja kiistämään Venäjän lennokkien käyttöä. Troneen käyttöön siinä on viety lisää panssaritorjuntaa, lisää joukkoja, mutta se tärkein asia se, että yksi on naatarvikkeet, niin niitä, niistä on pulaa tällä hetkellä. Ja sekin tasavallan aloite, jolla on hankittu, hankittu lähes miljoonaa granaattia, niin, niin ne granaatteja on vielä merkittävämmässä määrin ilmeisesti jo saatu Ukrainaan. Ukraina on pyrkinyt korvaamaan tätä granaattipulaa sillä, että se käyttää omia tronejansa, muun muassa tätä FPV eli First Person View-lennokkeja, on pieni drone, on pieni aselasti ja sillä ajetaan sitten mennään sen vaunun kylkeen. Mutta tota, siinäkin omat haasteensa. Ukrainaisten havaintojen mukaan läheskään aina se ei se vaunun tuhoutumiseen, eli ne vaan vaurioituu. Ja sitten toisaalta Venäjä pystyy omalla elektronisella sodan kiistämään niiden lennokkien käyttöön. Eli ne, niillä ei pystytä korvaamaan tykistön, tykistön puutteellista tulivoimaa. Mutta tota, <coughs> kaiken kaikkiaan, niin kuin sanottu, Venäjä pyrkii nyt Painopiste on täällä Kramatorskin ympäristössä olevan neljän, neljän linnoitun kaupungin puolustuslinja. Kaupungin jos ne saadaan vallattuun selkeän, häneltä vapautuu sitten voimaa hyökätä länteen. Mitkä sitten Venäjän tavoitteet on, tavoitteet on tässä kesän aikana? Siellä koko ajan säät paranee ja maasto kovenee, että hyökkäyselitykset paranee ja Venäjä on kerännyt sinne voimaa. Voidaanko sitten lisätä sitä, sitä tota, hyökkäystä ja jatkaa hyökkäystä syvyyteen, jos tällä päästään menestykseen? Tämä vuosi on niin sanottu Venäjälle se vuosi, jolloin se pystyy silloin mahdollisuudet päästä tavoitteisiinsa ja saada, tämä sota menestyksekkäiseen päätökseen. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, ei tarkoita sitä, mun arvion mukaan, että Venäjä pyrkisi valtaamaan koko Ukrainaa. Siihen sillä yksinkertaisesti on voimaa. Ukraina on kaksi kertaa Suomen kokoinen maa, siellä on yli 30 miljoonaa asukasta edelleenkin, vaikka miljoonia on lähtenyt pakoon. pakoon. Tota, Ukrainaan asevoimista on yli miljoona sotilasta, niistä vain noin puolet rintamalinjalla, muut puolustaa selustaa ja noita pohjoisen rintamia. Ja jos Venäjä saavuttaa menestystä, mitä syvemmälle se menee, niin sen pidemmät sivustat on auki, sitä pidemmät on omat huoltoyhteydet, sitä enemmän omat joukot on kulunut, ja Ukraina toisaalta sen joukot vahvistuu sitä mukaan, kun se joukkoa vapautuu niin sanotusti, kun Venäjä etenee syvyyteen ja voimasuhteet muuttuu Ukrainalle edullisemmaksi. Sen takia Venäjä todennäköisesti pyrkii osavoittoihin. Se pyrkii ottamaan koko tämän Donbassin haltuun, eli Luhanskin oblastihan on pääosio Venäjän hallussa Donetskin, Donetskin oblastista, eli maakunnasta on noin puolet vielä Ukraina hallussa. Se pyritään saamaan kokonaan haltuun ja ehkä jatkaa hyökkäystä tuonne Diebrin suuntaan. Yhtenä vaihtoehtona Ukrainasta arvioi, että Venäjä saattaa katsoa että Harkovaa. Harkovahan on Ukrainan toiseksi suurin kaupunki ennen sotaa yli kaksi miljoonaa asukasta ja, altissa asemassa vain 30 kilometriä Venäjän rajasta. Venäjä tuskin pyrkii sen kaupungin suoraan valtaukseen, koska se on suurkaupunki ja semmoisen valtaaminen sit on todella paljon jo, voimaa, mutta ukrainaiset pelkää, että he pyrkii noilla voimaryhmillään saartamaan harkuvaa ja sitten ennen pitkää tietenkin kaupungin olisi antauduttava, jos se on pitkään aikaan saarauksessa. Mutta näillä osavoitolla Venäjä todennäköisesti pyrkii tässä kesän syksyn aikana ennen talven tuloa ajamaan Ukrainaan semmoisen asemaan, että se olisi pakko suostua neuvotteluihin. Ja, ja Jos sitten näillä Venäjällä edullisella tilanteessa lähdetään neuvottelemaan, niin sehän tahtoo sanoa sitä, että, että Venäjä tavoittelee niitä omia ää, vaatimuksiaan, jotka on, että se saisi pitää pääosin niistä valtaamistaan alueista, aina, a, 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 ainakin tämä eteläisen rantamaan ja, ja Donbassin, ää, se saisi Ukrainalta lupauksen ja sitoumuksen siitä, että Ukraina ei liity NATOon eikä Euroopan unioniin, eli tämä länsin integraatio pysäytettä, pysäytettäisiin asettaisiin rajoituksia Ukrainan asevoimien koolle niin, että se tynkä, puolueeton tynkä Ukraina käytännössä ei pystyisi puolustamaan enää itseä Venäjää vastaan. Mitä tärkeintä, Venäjä ei joutuisi maksamaan mitään sotakorvauksia eikä tulisi mitään käyntiä näistä tehdyistä sotarikoksista. En nämä on tietenkin erot, mitä Ukraina on vaikea hyväksyä. Se, että mikä tämä tilanne rintamalla etenee tässä kesän aikana, niin sitten se seurataan tässä jatkossa pystyy konkreettisesti pysäyttämään Venäjän hyökkäyksen, pitämään noin linnoitut kaupungit hallussaan, jolloin sillä olisi sitten edellytykset vahvistaa asevoimiansa panon kautta, toivottavasti kehittyvän länsiavun kautta, niin että sitten, sitten joskus loppuvuodesta ensi vuoden puolella sillä olisi ehkä mahdollisuuksia lähteä taas vastahyökkäyksiin, mutta seurataan tilannetta tässä jatkossakin. Kiitos.